Hei Jay, lyödään veto. Joo, sopii. Hauskaa. Selvä. Kruuna, sä hoidat kaikki kotityöt. Klaava, mä saan vapautuksen niistä. Kerrataanpa. Eli Kruunalla mä teen kaikki työt ja Klaavalla sä voit vaan lähteä. Selvä on. Mitäs nyt? Sä kyllä niin häviät tämän. Olen valmis. Älä sitten huija. Ei voittajan tarvitse huijata. Melkein. Cole, auta nyt. Wow. Varo nyt. Mä löysin. Klaava. Mutta Klaavallahan sä... nyt mä alan ymmärtää. Huh?